kappale, joka kertoo sekin joku saattaa osata. Usein hyvin vanhemmat ihmiset kuin mitä kukaan teistä täällä on, mutta ehkä sekin tuutu laulun laulettuna. Yeah.
luulen, että meidän koko yhteen on hyvin otettu siitä. Mä haluan tästä pyytää lavalle yksi tärkeä hahmo. Te kaikki olette tärkeitä. Seuraava kappale fiittaja. Ois paha nuuttia näkynyt. Loistavaa. Kesärenkutus tähän väliin. Oliko teille hyvä viime kesä, joka on vielä